Olemme Nha Changin rannikolla suurin piirtein. Joo, tämmöisessä saaristossa. No mitä me täällä tehdään? Me käytiin äsken sukeltelemassa laitteilla. Sinne ei saanut tablettia mukaan. Harmi. Mutta oli kyllä siisteimpiä kaloja. Oli siisteimpiä ikinä. Monia. Ei aivan vähänkään käy sormet. Melkoista touhua, välistä kyllä ahisti. Joo, vähän piti näiden korvien paineiden tasausten kanssa ja hengittelyjen kanssa ja nenän niistämisen kanssa. Joo. Ja sen kanssa, ettei potki korallia, kun korallia ei saisi potkia. Niin, sillä että miten mä pääsen tästä sillä että koralli ei kaadu. Käytiin siinä jossain 6 metrin syvyydessä ehkäpä. Noin ja niinkö koko ajan tuntui niinkö olisi ollut maksimissaan 2 metriä niinkö pinnalla. Aika jännää. Sitten kun katsoi vaan ylöspäin, niin huomasi, että onkin monta metriä seuraavaa sukeltajaa, joka on ylhäällä. Siellä oli siistejä semmoisia kiviä, joissa niinku oli ikään kuin semmoisia kieltoja kasveja auki. Ja sitten kun heilatti kättä siinä yllä, niin ne meni sillä Monet asiat, jotka näytti kivisiltä, olikin eläviä. Oli semmoista kyllä melkoista. Oli niinkö enemmän kuin sitä. Nyt varmaan tulee jo niin paljon, ettei kuule. Takaisin Nha Changiin. Lähdetään syömään, tuli nälkä. Joo, ja mä koitan hoitaa